Silloin vuonna 1957, kun Pöllölaaksossa oli vielä kaikki hyvin. Toista se on nytten. Eli mä oon tullut tänne Embuske Linnanahde Crew vieraaksi. Täällä on jotain kehyksiä. Tehdään iltaa varten kaikkea, tossa joku pieni tuotantopiste. Mut kattokaa. Täällä on muun muassa alkoholitarjoilu. Lasipullo viiniä ja lasit. Ouch. Ne on pahoja mulle. Kaikki muistaa, mitä kävi PP-talossa. Mut sit täällä on vähän miedompiakin alkoholijuomia. Eli täällä saa ihan hyvät niinku torstaikännit. Joten meinaa jatkossakin haluta Embuskea vieraaksi. Eli tuolla tapahtuu se kaikki pahuus. Mut mua ei päästetty sinne. Siellä oli harjoitukset käynnissä. Mut siis ton veikkausoven takaa mä oon lähtössä, niin tuolla on tehty aikoinaan chattia. Joten kovin pitkälle mä en oo päässyt tonne vaan. Lisää juomaa. Täällä on niinku selkeästi joku yritys tänään, että vieraat kusee itsensä alle. Mahdollisesti. Mut mä oon vielä aika hirveen vaiheessa ja mä odotan tonne pääsyä eli maskiin. Nyt mä menen takaisin sillailleen. No niin, ja nyt tää on saavuttu tänne tärkeimpään, eli täällä minusta tehdään ihmisen näköinen lähetykseen. Ja on sama minkä näköisen mä oon siellä, niin ihmiset kuitenkin dissaa ja haukkuu kuin ruma ja läski sä oot. Mut katsotaan, kokeillaan, että miten tänään menee. Moikka! Illan artistivieras Jonne Aaron harjoittelee tuolla takahuoneessa, joten mä tulin tänne vessaan. Korkkaan yhden oluen, koska mua jännittää. Ja sitten ehkä joku tunti ollaan lauteella. Kiva style tänään. Kiitos. Ei ole turhan noiden naisten nimi ihmeiden tekijä. Niko kiittää ja kuittaa. Nähdään pian ruudusta. Moi!